No niin, ootteko se kuullut mikä on mennään tuonne varastohuoneeseen, siellä on parempi puhua. Ootas, mä laitan tänne. Ootteko se kuullut? Ootteko se kuullut mikä on tarkka-ampuja japaniksi? Oota, mä laitan nopeasti nää nyt roskat paikalleen, niin sitten päästään asiassa kielaolaille. Ootteko te muuten kuullut mikä on tarkka-ampuja japaniksi? Se on Yokakuti Huti. Ja tiedättekö te sitten mikä on sauna japaniksi? Se on Takanasi Kusimuki. Voi. Ja tiedättekö te mikä on niinku korjaamo japaniksi? Se on niin sitten Hajosiko Toyotasi. Eli vielä mä kertaan nää, eli tiedättekö te mikä on japaniksi niin että tiedättekö te muuten mikä on autokorjaamo niin kuin japaniksi? Se on Hajosiko Toyotasi. Ja tiedättekö te mikä on sauna japaniksi? Se on Mokomaki Hikimaja. Ja tiedättekö te mikä on tarkka-ampuja japaniksi? Se on tämä Yokakuti Huti. Ja tiedättekö te mikä on sitten oli tää Takanasi Kusimuki. On sitten tää alppihiihtäjä. Ja semmosia mä löysin justiinsa, että esimerkiksi paras mun mielestä on se sauna, joka on se Mokomaki Hikimaja. Ja sitten oli tää tarkka-ampuja, sehän on Yokakuti Huti. Ja sitten autokorjaamohan taas olla toi Hajosiko Toyotasi. Että tämmöisiä aika jänniä niin huomaa just miten voi olla erilaisia, kun niitä tutkii ja katsoo, niin voi olla erilaisia nimityksiä. Ja Japanissa on aika hyviä tuollaisia kaikkia erilaisia. Tässä on päivä ole kohta päätöksessä ja työpäivä loppuu ihan kohta. Päästään tästä kotiin. Ei vielä viikonlopun viettoon, mutta kuitenkin, että tässä alkaa jo sitten huomispäivään asennoituminen. Daisenkai tosipa pure comfort. Eli alkaa huomispäivään valmistautuminen tässä, että huomennahan se viikonloppu sitten alkaa. Kaikille mukavaa viikonloppua.